Tervehdys. Tervetuloa Sipooseen. Toisen kerran peräjälkeen, kun oltiin raatojuoksussa silloin viime viikonloppuna siellä ja nyt heti torstai-iltana Uudenmaan yökappiin. Kävikin niin, että täällä on paljon samoja rastipisteitä, mitä raatojuoksussa käytettiin. Toki ei ihan kaikki rastipisteet itse tullut silloin kouluttua läpi, mutta nähdään, että mennään tuonne vaativille alueille, missä raatojuoksussakin tuli pyörittyä. Tällä kertaa nyt sitten lähdin kokeilemaan, että olisiko se mahdollista laittaa päähän, vähän niin kuin Niko Kerkola laittoi tuolla lampu ja kameran kahdella otsapannalla, niin itsekin tein nyt saman kokeilun sitten ja katsotaan, miltä se vaikuttaa. Täällä olikin aika runsaasti porukkaa viivalla ja tässä kun lähtö lähti, niin rupesin katsomaan, että pitäisi ehkä varmaan tuonne ykkösvälille pyrkiä juoksemaan tuolta polun kautta järven rannasta ja tein tuommoisen suunnanmuutoksen sitten tuossa lähtöporukan läpi ja lähdin hakeutumaan tämän Pilvijärven uimaranta-alueen nurmikentän takaa tuonne polulle, mistä sitten lähti toi rantaan menevä polku. Ja en tiedä, mikä oli kokonaisosallistujamäärä täällä, mutta kyllä siellä varmaan satakunta henkeä säntäs samaan aikaan. Oli kuitenkin pari tai kolme, taisi olla kolme eri rataa. Tämä rata, mitä nyt itse lähdin juoksemaan, oli se pisin 8 kilometriä. Tai tarkalleen taisi olla 7,9 kilsaa. Aika pitkä rata mun mielestä tälleen niin kuin arki-illalle, mutta kaikkihan nämä on aina kotiin päin, kun pääsee yösuunnistamaan. Että se on vaan plussaa, että järkätään tällaisia mahtavia tapahtumia. Ykkösvälille lähdin tosiaan hakemaan sitä polkua alkuun. Ja kaiken kaikkiaan, kun katsoo tuota rastiväliä, aika pitkä väli, melko lailla epämiellyttävän näköinen. Puolivälin jälkeen loppuu noi polutkin ja sen jälkeen on lähinnä vihreitä ja tuommoisia mäkimuotoja tai mäkialueita, mitä pitää sitten hieman väistellä. Mä vielä tässä vaiheessa, kun juostaan tässä polulla, niin huomannut, että toi ykkösrastihan on siis sama rasti, mikä mulla oli sellainen keskusrasti silloin raatojuoksussa. Mä huomasin sen vasta vähän lähempänä rastia, kun mä lähestyin ja rupesin kattoon tarkemmin sitä rastiympyrän seutua. Tässä vaiheessa tuli vaan nyt keskityttyä siihen, että juoksenteli tätä polkua tässä. Ja tässäkin tuli vähän kierrettyä tätä isompaa kaatunutta puuta tuolta alempaa. Kun mulla oli tosiaan päässä silleen, että mä laitoin semmoisen GoPro-kameran otsapannalla ensin ja sitten siihen päälle. Tietyllä tavalla sen kameran taakse, tämän otsalampun, ja se ei ollut kyllä niin kuin mitenkään vakaan tuntunen viritelmä. Ja sen huomaa tässä, että nyt kun se melko tehokas otsalamppu siinä kameran takana, tai vähän niin kuin yläpuolella, niin vaikka toi kuvan perusteella näyttäisi, että sataako siellä koko ajan kovasti, niin kieltämättä oli aika paljon sumua, ja pieniä pisaroita oli ilmassa jonkin verran, mutta siinä varmaan tapahtuu just tämmöinen ilmiö, että voimakkaalla valolla, kun valaistaan kameran takaa, niin se hieman aiheuttaa tuommoista jännännäköistä ilmiöä tuohon kuvaan. Mutta se on kyllä niinku positiivista, mikä myös toi Niko Kerkola huomasi omassa viime videossaan, että kyllä toi otsa pantakiinnitys tälle yösuunnistuksessakin on se tavoiteltava asia, että toi kamera on ja kuva on paljon vakaampaa verrattuna niihin rintavaljaisiin, että siinä tapahtuu kuitenkin semmoinen rintakehän kiertoliike ja siitä kuvasta tulee sitten, vaikka se nyt ei ihan mahdottomasti heiluisi, niin siinä kuitenkin semmoinen koko ajan pieni heiluvuusliike sitten tapahtuu. Mulla on itse asiassa nyt semmoinen tavoite, että mä ensi viikolla yritän kehittää vielä pikkasen paremman ratkaisun tuohon päähän kiinnitettävään kameraan ja lamppuun. Katsotaan sitten, tietyllä tavalla mä vähän haaveilen siitä, että sais semmoista yhtä hyvää kuvaa, mitä päiväsuunnistuksessa pystyisi tuottamaan, niin sehän olisi ihan tosi hieno juttu sitten myös varmaan katsojenkin näkökulmasta.
täällä nyt reissu etenee ja pikkuhiljaa alkoi nämä polut loppumaan. Lähestytään sitä linjaa. Nyt ollaan kohta siinä linjan tuntumassa. Mä en sitä hirveästi tähyillyt tuonne ylöspäin. Tämä maasto tai tämä maapohja oli tässä kohtaa kyllä ihan tosi märkää. Sai ihan niin kuin tuntua, että kahlas koko ajan. Ja nyt taidetaan olla siinä linjan kohdalla. Ja onneksi tuolla oli porukkaa aika paljon, niin siinä oli todella semmoinen, taas oli vähän semmoinen suurviestin tuntua. Mukavasti täällä oli myös naissuunnistajia ja hyvää vauhtiahan siellä oli mentykin, että itsellä oli kyllä jalat ei ollut jotenkin yhtään palautunut siitä viime viikonlopun raatojuoksukoitoksesta, että meniköhän siinä sitten niin, että uuvuin niin kovasti siinä. Se oli kuitenkin parin tunnin juoksu ja mä olin ihan katki siinä lopussa. Ja tässä viikolla on käynyt vaan nyt yhden lenkin tekemässä ja sekin tuntui ihan kauhean huonolta. Semmoinen ihan rauhallinen juoksulenkki. Ja nyt kun lähdin liikkeelle, niin joka askeleella pohkeet oli ihan tosi kipeänä. Mutta ei se oikeastaan, sehän on vaan yösuunnistuksessa mukavaa, että sitten jos vauhtikin on vähän rauhallisempaa, niin se aina parantaa mahdollisuuksia siihen, että suunnistus on sitten jollain tavalla paremmin hallussa, ettei tule ehkä sekoiltua niin pahasti. Täällä mennään nyt aika peitteisellä alueella. Mulla oli hieman vaikeuksia tuossa tarkalleen lukea, että missä kohtaa me ollaan. Lamppuja näkyy siellä sun täällä ja kompassista yritin katsoa, että nyt tärkeää vaan nyt yrittää edetä eteenpäin. Ja onhan tämä aika tämmöistä pujottelemista täällä aika peitteisessä kuusikossa. Nämähän on vähän niitä samoja alueita, mistä tuli raatojuoksussakin juostua sitten poikittain jossain kohtaa. Mä odottelin sitten, että noista mäkialueista, mitkä täällä rastivälillä on, niin niistä sitten ne tulee vähän niin kuin ohjaamaan sopivalla tavalla. Ja nyt tässä muuttui hieman tämä puusto, ei olla enää siellä ihan peitteisemmässä kuusikossa. Ja aika näyttää vähän tämmöiseltä jännältä toi videokuva, kun tuossa on siinä on varmaan jotain pientä pisarointia ja muuta. Ja sitten toi valo, mikä tuolta työntää takaa, niin aiheuttaa tuommoisen jännän ilmiön tuohon. Täällä lähestytään nyt tätä mäkien väliä, mikä on tuossa rastiväliviivan tuntumassa. Tässä kohtaa kun mä vähän katseella katselin, niin mä näin tuolla vasemmalla puolella näkyi toi pieni jyrkänne siinä ojan otkelmassa. Se oli aika helppo ja varma kohde, mistä pystyi tietämään tarkalleen, että kyllä, nyt ollaan juuri tämän ojanotkelman kohdalla ja näiden mäkien välissä. Se oli aika hyvä juttu tarkistaa siitä. Ja tässä kohta, kun mennään eteenpäin, niin tullaan sitten tuommoiselle vähän tasaisemmalle kuusikkoalueelle. Tässä pikkuhiljaa aletaan siirtyä sinne ja tässä mä sitten yritin katsoa vielä. Mulla tapahtui jotenkin semmoinen niin kuin pieni ajatuskatkos tässä, että mä ajattelin, että onko mä vähän jo tuossa edempänä noilla seuraavilla mäkialueilla. Mutta sitten kun mä näitä ojia tuossa näin, niin tuli vielä varmistettu, että niin, eihän tässä nyt näitä tämmöisiä pitkulaisia ojamuotoja, mikä tuossa mulla nyt meinaa tuon yhden ojan yli tästä ja sitten tuossa vasemmalla näkyy se toinenkin oja, niin tarkistin vielä, että eihän tässä nyt näitä muita vastaavia paikkoja ole ollenkaan, että tässähän sitä ihan sujuvasti tullaan juuri oikealla reitillä, ihan rastiväliviivan oikealla puolella. Hyvä Ville. Tuossa oli tuo iso kivi. Siinä meni seurakaveri Ville Lampinen. Tuli vaihdettua muutama sana hänen kanssaan ja kehuin hänelle vähän, kun oli käynyt tekemässä jonkun kovan, ainakin mun mielestä, hyvän juoksulenkin yhtenä aamuna tuolla yhden Strava-kirjauksen perusteella. Ja
Ville on kanssa semmoinen varmaan aika samantasoinen juoksija kuin itse on ollut sitten monina vuosina, niin se on ihan hauska vähän näissä tapahtumissa aina kilvoitella sitten. Täältä mennään nyt sitten mäkien välistä ja nyt tässä kohtaa mä huomasin, että niin, tämähän on nyt ihan sama rasti, mikä mulla oli silloin raatojuoksussa. Ja silloin mä muistan, siinä raatojuoksuvideossakin taisin mainita ton vihreän alueen kuviorajan reunan, niin tonne nyt porukkaa näytti menevän tonne oikealle, niin mä ajattelin, että mä kyllä juoksen tota kuviorajan reunaa ylöspäin kohti sitä omaa notkelmaa. Ja muistin, että tässä matkalla oli myös se yksi rasti, missä sitten sanoin, että se Jörjen Wikholmkin taisi silloin mennä käymään omalla 20 reitillään silloin, kun raatojuoksuvideossa nousin tuolta tämän karttapalan oikeasta reunasta olevalta pellolta ylöspäin. Ja mä arvelin, että mä saatan ehkä nähdä sitten tämän matkalla olevan rasti. Ja tässä olikin tämä rasti, minkä ohi tulin. Ja nyt mä muistin sen, että tässä on tämä kuvioraja. Ja sitä pitkin, kun menee, niin pitäisi aika hyvin oma reitti johtaa kohti sitä nenärastia, missä olisi sitten tämä oma lippu. Tähyilin vähän tuonne eteenpäin, että missä se näkyy. Ja tuolla nyt vähän kajasti jo rastilippua edempänä. Mä en ollut ihan varma, että minkälainen hajonta tässä oli, mutta näytti, että aika moni tämän rastin kautta juoksi. Täällä nyt sitten mennään eteenpäin ja kohta päivittyy tuo rastivälikin tässä. Niin tämä olikin se ihan sama rastiväli, jonka mä tulin toiseen suuntaan raatojuoksussa mäkialueen yli ja laskin sitten tähän äskeiselle rastille. Niin tässä mä käytin ehkä semmoista tekniikkaa, että nyt vaan mennään suunnallaan tuon mäen yli ja sieltä sitten laskeudutaan alaspäin. Tässä oli porukkaa niin paljon, että mä arvelin, että tässä on varmaan todennäköistä, että monilla on tämä sama rasti. Vaikka vauhti oli tosi verkkainen, mitä tässä itse pystyi juoksemaan, niin kyllä tuossa niin kuin aika kivasti löytyi tuota porukkaa tuohon ympärille. Tässä nyt näkee, että aika monilla on vilkku päällä, että painaa itsestä täällä ohi, että olin ehkä sitten onnistunut tulemaan melko sujuvasti sen ykkösvälin. Jalat oli kyllä harvinaisen jumissa tässä ja tuossa jo illalla tämän kisan tai harjoituksen päätteeksi sanoin kotona, että kyllä nyt täytyy taas yrittää vähän venytellä ja tehdä jumppaa, että itsellä on vähän semmoinen paha taipumus, että sitten jos ei ole mitään ihmeellisiä kolotuksia, niin lihashuoltokin on aika vähäistä ja sitten vasta kun tulee jotain vaivoja ja kolotuksia, niin sitten jotenkin skarpataan ja ruvetaan tekemään venytyksiä, mutta ehkä sitä täytyy ennakoida vähän, että ei pääsisi äitymään mitkään vaivat sitten. Tuossa nyt käytiin sillä jyrkänen rastilla ja lähdetään sitten etenemään tuolle seuraavalle rastille. Tämä olikin, ja mä en itse asiassa maastossa mä jotenkin tajunnut. Mä katsoin vaan, että onkohan tämä joku sama, mikä mulla oli aikaisemmin, mutta tämähän on tismalleen sama rastiväli, minkä mä jo kerran juoksin. Eli raatojuoksu, mutta toiseen suuntaan se yksi rastiväli. Ja porukka lähti mun mielestä hieman tonne aika vasemmalle tällä välillä. Ja mä nyt sitten itse katsoin kartasta, että tuossa menee vähän tuommoinen niin kuin tietynlainen harjanne tuossa rastivälin puoliväliin asti, että siinä on niin kuin mäkimuoto laskee tuonne vasemmalle ja oikealle, eli jos mä nyt pysyisin melko tasaisella, niin sitten se on varmaan ihan hyvä, ja yritin pitää tuota kompassisuuntaa nyt sitten tässä kohdallaan koko ajan. Valot näytti olevan tuolla vasemmalla koko ajan. Mullakin jotenkin se valojen vetovoima on sellainen, että vaikka yrittää tehdä omaa työtä, niin se helposti sit saattaa alitaisesti johtaa, että hetkinen, että onko nyt varmasti tässä oikea suunta. Ja nyt tultiin sitten tähän seinämään ja lähdin kapuamaan. En ollut ihan sata varma, että
mistä kohtaa mä tätä seinämää kapuan ylös. Tässä oli jotenkin vähän kapeahko, hankala kulkunen kohta ja täältä nyt sitten kömmin mäkialuetta ylös. Ja mä ajattelin, että onko mä nyt tuossa just rastiväli viivan kohdalla, mutta näyttäisi siltä, että todennäköisemmin olin hieman viivan vasemmalla puolella. Varmistelin kartasta, että missä kohtaa mä siinä oon, ja nyt kun sitten täältä rupean laskemaan alas, ne tultikin aika peitteiseen kohtaan. Tää on varmaan tätä suota ja tiheikkönotkelmaa tässä. Siellä katsoin, että jahas, siellähän se Ville Lampinenkin taitaa olla hakeutumassa samaan suuntaan. Arvelin, että meillä varmaan on sitten kyllä sama raasti tässä. Ja tämä oli yllättävän peitteinen kohta tässä kohtaa. Luin hieman näitä muotoja tässä ja tässä kohtaa nyt tuli semmoinen tuntuma, että joo, että nyt vähän matkaa tuonne etuoikeelle ja sen jälkeen pitäisi olla hyvin lähellä sitä omaa rastipistettä. Tässä mä ajattelin, että on tämä päätyjyrkänne just rastiympyrän sisällä ihan sen kumpareen vieressä ja katselin, että missä se rasti nyt sitten oikein siellä onkaan. Mutta se oli itse asiassa, se ei se ollut se päätyjyrkänne se, mitä mä luulin, vaan se oli ehkä muutama kymmenen metriä aikaisemmin, parikymmentä metriä aikaisemmin oli tuo toinen muoto sitten. Mutta tässä nyt oli se lippu ja tässähän sitä oli tullutkin käytyä raatojuoksussa. Siinä oli kanssa myös toinenkin HSL:läinen, oliko siinä Emil Koivula, joka oli vähän näitä nuorempia, noin parikymppisiä kavereita, että se on kanssa, Emil on kovakulkunen, kehittynyt paljon viime vuosina suunnistajana kyllä. Täältä nyt sitten suunnitelma oli se, että tuolle nelosrastille, joka ei ollut mulle tuttu siinä raatojuoksun myötä, että tuolla rastilla mä en kyllä ollut käynyt, niin ajattelin, että juostaan tällaisen suon poikki tästä ja siitä sitten yritetään poimia noita kalliomuotoja ja päästä niitä pitkin sitten etenemään. Se olikin niin, että tuli se ensi kesän Jukolan viesti mieleen, kun tuota suota tuossa ylitti. Oli sitä aika korkeata suopursua tuossa. Ei se kyllä mun suosikkikasvi ainakaan tälleen suunnistajana ole, että yllättävän hidasta toi tommonen runsas suopursukasvusto suolla on. Tässä mä yritin katsoa vähän katsella, että missä kohtaa se kallio oikein on, ja mä en ihan siihen niin kunnolla mielestäni osunutkaan. Mut nyt tässä rupesi tulee vähän tämmöistä kallioisempaa aluetta. Ja tässä todella toi videokuvassa näkee ehkä vähän välillä enemmän ja välillä vähemmän tuommoista pisarointia. Niin kyllä siitä huomaa, että jotain kallioa välillä vähän olikin tässä. Mutta sitten taas tultiin tänne vähän notkelmapuolelle ja tässä mulla katsoin, että aika moni näytti menemään tuonne oikealle enemmän, että mä yritin mielellään pitää sitä suuntaa tuota omaa rastipistettä kohti ja lähdin tästä nyt sitten kapuamaan ylöspäin. Arvelin, että jos noihin kalliomuotoihin pääsee tänne kapuamaan ylös, niin sieltä sitten ollaan aika turvallisella pohjalla lähestyä sitä omaa rastia, koska toi on aika ylhäällä toi pieni suo, mikä on toi rastipiste. Tästä yritin hieman tulkita näitä kalliomuotoja ja katselin, että löytyykö täältä nyt semmoista pitkittäistä muotoa, joka ohjaisi sitä omaa rastipistettä kohti. Tässä tein vielä oikein pysähdyksen, että missä kohtaa sitä tarkalleen ollaan. Ja tämä on jännä tämmöinen mun mielestä aika poikkeava kallioalue,
sillä tavalla, että on niin jylhiä nuo muodot, että se, niin kuin aikaisemminkin sanoin siinä raatojuoksuvideossa, niin tähän kun tekisi semmoinen 1:5 tonnin kartalla oikein teknisen radan, niin olisi tosi kiinnostava tapahtuma juosta sellaista. Mutta täältä näin nyt sitten tuli siihen suolle ja päätin heti, että nyt lähden sitten vähän matkaa tänne paluusuuntaan. Siinä tuli muutamia suunnistajia vastaan ja mä ajattelin, että mä juoksen tätä rastiympyrää tietyllä tavalla vasten tuota äskeistä rastiväliviivaa ja sitten käännän terävästi tuonne vasemmalle. Koska tuossa oli noita kalliomuotoja ja mä tunnistin tämän paikan. Toihan on sama rastiväli, mitä mä pummasin, tai sama rastipiste, mitä mä pummasin raatojuoksussa. Ja tästä löysin saman paikan, missä menin silloin raatojuoksussa toiseen suuntaan. Pudottauduin ton ison jyrkänteen alapuolelle ja tällä kertaa mulle nyt oli mielessä semmoinen, että nyt kun mä lähestyn tuota omaa rastia, niin tällä kertaa jätetään se pummi pois, eli ei mennä liikaa tuonne vasemmalle. Eli pyritään säilyttämään tuntuma siihen mäkimuodon yläosaan ja niihin kallioalueisiin. Tämä oli kyllä niin kuin aika vaikea siinä raatojuoksussakin. Mä ehkä, karttahan on aina niin kuin kartoittajan näkemys siitä maastosta. Ja joskus käy niin, että se itselle muodostettu mielikuva siitä, että mitä se oikeastaan todellisuudessa on sitten siellä maastossa, niin voi poiketa siitä, mitä sitten kartalta se näyttää. Ja tässä ehkä se vaikein asia oli itselle se, että ehkä toi tietynlainen niin kuin puustoisuus ja muu aiheutti sen, että ei välttämättä nähnyt niin hyvin sitä paikkaa. Mutta nyt tällä kertaa, kun tiesin tämän paikan, niin oli helppo tulla suoraan rastille. Että se on jännä juttu, kuinka se maastomuisti toimii sitten siellä, että osaa muodostaa sen jonkinlaisen mielikuvan siitä, että tässähän mä oon ollut äskettäin, että nyt vaikka pimeässäkin liikutaan, niin osaa sitten löytää sen reitin sinne. Tässä mä en ole varma, oliko hajontaa vai oliko Eemilillä tuossa tullut pummia nyt sitten, mutta jos oli tullut pummia, niin se oli sitten ihan samoilla seuduilla, missä itsekin teki sitä pummia siinä raatojuoksussa. Ja tuolla edellä sitten meneekin myöskin HSN kaveri, siellä oli Atte Lahtinen, jonka kanssa tuossa vähän tuli turistua ennen lähtöä. Attehan on kanssa erityisen ansioitunut tuolla niin kuin sprinttisuunnistuksen valmennus- ja ratamestarointihommissa, että Atte on kyllä erityisen hyvin siihen paneutunut ja katsotaan nyt sitten, me nähdään Aten kanssa tässä tänään tämän harjoituksen tiimoilta useampaankin kertaan. Atella oli kyllä pikkasen kovempi vauhti kuin mulla, että enemmänkin se oli niin, että tuossa rastilla kun äsken leimattiin, niin tuli nähtyä ja sitten mä huomasin, että nyt ehkä taisi käydä niin, että Atte ehkä otti tuosta pikkasen suoremman reitin tuolta mäkimuodon yli. Ja mä itse taas lähdin tänne mäkien väliin. Tääkin oli mulle tuttu siitä raatojuoksusta. Silloinhan mä lähdin tuolta rastilta, mihinkä mä nyt oon tulossa. Niin näiden mäkien välistä tuonne sitten suurin piirtein tämän karttapalan vasempaan alakulmaa kohti. Tämä rastipistehän oli sellainen, että raatojuoksussa mä en tuota rastipistettä pummannut, mutta mä tein sinne välillä sen ajautumisen sitä yhtä ojan vartta pitkin. Ja tästäkin mulla oli nyt se mielikuva, että mulla on aika selvät sävelet, miten mä löydän kyllä tuonne rastipisteelle tämän yhden kumparen muodon yli ja sieltä sitten pudottaudun sinne pistekumpareille, joka on se rastipiste. Sieltähän se tuttu paikka löytyykin sitten, että ei ollut maisema muuttunut tässä vajaassa viikossa. Sen jälkeen onkin mun mielestä aika hyvä väli. Jälleen kerran semmoinen piste, missä en itse tullut, tai en ole
käynytkään raatojuoksussa. Ja muutenkin tuo maaston osa oli semmoinen, että poikittainhan tuosta tuli mentyä tämänkin harjoituksen alussa. Mutta nyt sitten, jos me katsotaan tuota rastipistettä, tuommoinen pistekumpare, aika tuommoisen ympärillä on paljon vihreää, tummanvihreää, vaaleanvihreää ja sitten on tuommoisia mäkiä, useampi mäkimuoto siinä niin kuin rastivälillä. Ja mä katsoin, että miten tämmöinen rastiväli kannattaisi sitten mennä, niin kyllä se väistämättä houkuttaa lähteä tuolta vasemmalta kiertämään. Ja näin ollen päätinkin, että juoksen tuosta alussa aika lailla rastiväliviivan tuntumassa ja pikkuhiljaa rupean kaartaan sinne vasemmalle päin. Tullaan sinne ojalle, minkä viereen mä juoksin silloin siinä raatojuoksussa. Ja tajusin, että mä oon tullut sitä ojanotkoa vähän niin kuin väärää ojan vartta. Ja sitten tuossa näkyy noita isoja jyrkännen muotoja puolivälissä rastia viivan vasemmalla puolella. Niin otin semmoisen suunnitelman, että yritän mennä niiden alapuolelta ja minimoida sitä nousua, mitä sitten voisi tulla. Ja nytenhän tässä ollaankin jo täällä notkelmassa ja katsotaan, nähdäänkö me tuolla oikealla semmoista kalliomuotoa. Mä vähän kurkkailin sinne. Mä menen hyvin lähellä tuota kalliomuotoa nytten tässä. Vähän tuolla oikeassa reunassa kuvaa kajastaa semmoinen kallio ja nyt mä tarkkailen sitä, että koska se kallio rupeaa kaartamaan tonne oikealle ja pääsen sieltä sitten seuraamaan sitä mäen reunaa. Tässä kohtaa mulla oli tosi semmoinen innostunut olo sen takia, että tämä rastiväli ja rastinotto näyttää tosi vaikealta. Ja jollain tavalla se ainakin itsellä kasvattaa semmoista tosi hyvää fiilistä, että nyt mitataan taas niinku taitoja, että onnistuisiko sen rastin löytämään sieltä. Ja piti hieman myös rauhoittaa siinä, että mulla ei ollut mitään superselkeää suunnitelmaa, miten mä tuonne rastille menisin. Ja silloin, jos ei mitään suunnitelmaa, niin silloin mä yleensä menen vaan suoraan. Mutta siinä on niinku puolensa ja puolensa, että jos on suunnitelma, niin se yleensä lisää sujuvuutta ja loppuen viimeksi, vaikka siihen olisi käyttänyt muutaman sekunnin siihen kartan lukuun enemmän silloin, niin kokonaisuudessa se voi selkeästi nopeuttaa sitä menemistä. Ja täältä nyt sitten videolla se ei ehkä näkynyt niin hyvin, mutta mä kapusin tämän vähän laakeamman mäkimuodon ylös. Ja nyt sitten mun suunnitelma oli se, että mun täytyy nähdä toi avoin mäkimuoto, mikä on tuossa rastiympyrän just sisäreunalla. Ja tästä nyt sitten mä tähyilin tuonne eteenpäin ja nyt näytti siltä, että toi oli sitten se avoin mäkimuoto tuossa oikean käden puolella. Se näkyy vähän huonosti tällä kertaa videolta, mutta sitten mä tiesin, että sieltä kun mä lähden vaan pudottelemaan, niin pitäisi tulla rastille ja sieltähän se lippu sitten tuli vastaankin, että onnittelin itseäni tuossa rastilla, että se meni sujuvasti ja edellytykset olisi ollut myös semmoista, että olisi voinut tulla vaikka jotain koukkuja siihen, jos olisi hieman lepsummin tullut rastia kohti. Sitten onkin pitkä väli ja tämä on ihan samanlainen väli, toi rastipiste, missä oli siinä raatojuoksussakin se pitkä väli. Tällä kertaa katsoin, että onko mitään järkeä lähteä tuolta suoraan hakemaan jotain reittiä. Ja en itse asiassa lopulta tulin siihen tulokseen, että kyllä mun kai on pakko vaan sitten hakeutua tuolle samalle vasemmalle kiertoreitin valinnalle, missä raatojuoksussakin tuli raahauduttua tuolla tuota tietä pitkin. Sen mä muistin, että toi ura, mikä johtaa tuonne tielle, niin sitähän mä juoksin siinä loppupätkällä joku 100 metriä ja se oli ihan uskomattoman pehmeätä ja huonoa. Mä vähän niin kuin ajattelin, että sinne nyt menee tätä uraa aika pitkään, varmaan 0,5 kilometriä tämmöistä polkua ja metsäkoneuraa, niin saas nähdä, minkälainen on tää
kulkukelpoisuus tässä. Ja alkuun kun lähdin tätä polkuuraa menemään, niin tämä oli ihan hyvä juosta kyllä. Se ei ollut kauhean paha, mutta nyt kun tullaan tänne keltaiselle aukkoalueelle, niin tässä oli kyllä yllättävän pehmeitä paikkoja. Ja se vähän jo alkoi kaduttaa, että olisiko ollut kuitenkin vaan hyvä mennä suoraan, mutta jos tuota rastiväliä nyt katsoo vielä tuota suoraa reitin valintaa, niin yksi vaihtoehto tietysti olisi ollut vetästä suoraan tuon ison mäkialueen, mikä on tässä rastivälin alkupuolella, siitä vaan viisteen yli ja tullut tuonne tielle sitten, missä on tuolla on toi Longmossen suo ja sen rastivälivioon vasemmalla puolella näkyy tuommoinen pieni pelto tuossa tuon tien vieressä, niin johonkin siihen, jos olisi tullut suunnalla vaan. Tuonhan toi mäki kuitenkin kohtuu korkea tuossa, mutta se olisi ollut kyllä ihan mahdollinen ajatus. Ja itse jos miettii arvokilpailua esimerkiksi, olisi ollut vaikka SMYö ja olisi ollut hyvävoimaiset jalat, niin kyllä sitten olisi varmaan kannattanut harkita sitä, että olisi viistään mennyt tuosta. Ei olisi ehkä ihan mennyt mäen huipulle, mutta olisi vaan tiukasti juossut sitten siitä viistään sitä mäkimuotoa ja optimoinut pikkasen sitä matkaa. Nythän tämä oli silleen, että kun mä menen täällä tätä uraa, ja näkyy tuossa videollakin, niin ura on kohtuullisen näköinen, mutta kun sitten on satanut paljon, ja se oli aika tämmöistä hienoja kosta maata, niin sinne meni koko ajan se jalka upposi nilkkaa myöten sinne maaperään. Ja sitten kun siitä oli jonkin verran juostu, niin paikkapaikoin se oli mennyt ihan velliksi vielä sitten, että se ei ollut suoranaisesti nopeutunut siitä, että siitä oli juostu useampaan kertaan. Nyt tultiin siihen samaan paikkaan, missä raatojuoksussakin tulin tähän uralle ja tietyllä tavalla se huojensi, että ei ole enää pitkä matka tuohon tielle. Tämä oli meinaan kaikista huonointa kohtaa melkein just tässä ennen kuin tullaan tähän tielle. Ja siellä oli pari muutakin kaveria näköjään tuossa kohtaa menossa. Siinä oli keltaisessa kyltissä, varoiteltiin viikonlopun hirven metsästyksestä ja se oli myös siinä raatojuoksussakin muistan nähneeni saman kyltin, että nähtävästi lauantaisin ja sunnuntaisin jahti on käynnissä ja raatojuoksussa vaan mietiskelin, että no, että nythän on lauantai, että saas nähdä, onko täällä kuitenkin välipäivä sitten hirviporukoilla siinä vaiheessa, kun siellä oli kuitenkin niin hirveästi porukkaa maastossa. Mutta täältä näin nyt sitten päästiin tuohon tielle ja onhan se aina huojentavaa, että saa köpöttää tuommoista paljon kovapohjaisempaa alustaa kuin äskeisellä uralla. Ja siinä viereen tulikin toi jo aiemmin mainittu Atte Lahtinen, niin Atte vaihtoi siinä muutaman sanan ja pohdiskeli kanssa hieman, että olisiko ollut jotain reitinvalintavaihtoehtoja tuossa välillä. Ja itsellä oli kyllä, jalat oli jotenkin niin pohkeet erityisesti lihaksista, ne oli ihan juntturassa, että siinä oli varmaan nopeuseroa se minuutti per kilometri tällä hetkellä ja ei ollut kyllä hääppönen tämä mun etenemisvauhti tässä kohtaa. Mutta tässä tosiaan nyt matka etenee ja kyllä se ensi viikko näyttää sääennusteiden puolelta siltä, että saattaisi tulla vähän lähemmäs nollaa se lämpötila ja ehkä pakkasen puolellekin useammaksi päiväksi. Se kyllä tarkoittaa sitä, että maastokin alkaa kuivahtaa taas, että kunhan nyt ei ihan hirveästi tule lisää sateita, niin voi olla, että suunnistussää myös on paljon miellyttävämpi sitten seuraavalla viikolla. Että nythän oli aika lämmin, olisiko ollut joku 5-6 astetta lämpöä tässä harjoituksen aikana, että
ei voinut ainakaan moittia, että olisi ollut liian kylmät kelit. Ottaen kuitenkin huomioon, että ollaan marraskuun puolivälin hujakoilla. Täällä tosiaan voi ehkä hieman mainita siitä, että minkälaisia aikoja sitten porukka juoksi täällä. Katselin tuolta muutamista harjoituspäiväkirjoista tuolta Livelox-palvelusta, että ne oli nähtävästi jonkin verran alle tuntiin sitten juossut nopeimmat tän, että siellä oli HSN-kaverit, oli nähtävästi ollut Arttu Syrjäläinen ja Veli Kangas oli ollut siinä kärkikolmikossa, ja oliko siellä sitten Lynxin yksi, oliko se Florian Fritzen siellä sitten myöskin kolmantena, että HSL on ollut aika vahva panos näissä Uudenmaan yökapeissa nyt sitten, kun tietysti nämä kovan luokan kaverit tavoittelee sitten Jukolassakin ihan sitä terävintä paikkaa nyt sitten, ja yleensäkin suurviesteissä, niin kyllähän tämmöiset yötreenit on semmoisia paikkoja, missä voi hakea sitä suoritusvarmuutta ja näyttää, että pystyy tekemään omaa työtä siellä ihan porukan kärjessä ja vielä todennäköisesti pääsemään irtikin, jos tekee hyvää työtä ja fysiikka antaa siihen mahdollisuudet. Siellä näkyy nyt sitten videolla, että lamput loittonee ja hieman kajastaa vielä tuolla horisontissa valoa, ja tässä kohtaa muistan ajatelleeni sen, että raatojuoksun kohdalla, kun oli energiat ihan loppu tässä kohtaa ja oli mieli vähän siinä semmoisessa moodissa, että himoitsin sitä juomarastia, mikä sijaitsi tuolla jossain tiellä vähän pidemmällä sitten, ja se ei ollut niin kuin optimaalisesti reitinvalinnan varrella. Haaveilin ehkä jopa siitä, että pääsis sille juomarastille juoksemaan, mutta sitten kun ne jotkut, jotka ohitti mut tässä tiellä siinä raatojuoksussa, niin lähtivätkin tuosta aika lailla suoraan tuonne rastille tuosta tieltä sitten jonkin matkan kuluttua, niin sitten kuitenkin itsekin ajattelin, että no pakko se on kai mennä suoraan vaan, ja tämä sama asia tuli mieleen tässä, että no tällä kertaa ei ole sitä päätöksen vaikeutta, että ei ole mitään juomarasteja tarjolla, ja toisaalta ei ehkä ollut energiat sillä tavalla vähissä, että enemmänkin oli vaan lihakset oli uupuneena. Mutta tästä nyt sitten suunnitelma oli se, että kavutaan tätä mäkeä ylös tästä, ja silloin raatojuoksussa tuli lähdettyä sitten aika lailla, kun toi mäkimuoto tuosta alkaa saavuttaa semmoisen, ei nyt ehkä ihan korkeinta kohtaa, mutta aika korkean kohdan, niin lähdin tuonne vasemmalle, ja nyt me lähestytään sitä kohtaa. Ja näytti siltä, että tänne nyt ei muita lamppuja lähtenyt tästä ihan suoraan menemään. Ja mä ajattelinkin, että saas nähdä, että jos mä teen tämän reitin nyt hyvin, niin ehkä mä sitten pystyn sieltä mahdollisesti jonkun sekuntin nopeamman reitin tekemäänkin. Ja tuolla oikealla nähdäänkin jotain lamppuja. Ja se taisi olla itse asiassa just tämä Atte, joka mut ohitti, niin saattoi ottaa sieltä hieman lähempää rastiväliviivaa oman reitin. Mä yritin tässä muistella, että mistä kohtaa mä raatojuoksussa juoksin tätä väliä, ja tuo näkyväisyys ei ollut ihan paras mahdollinen tässä. Mutta kuitenkin mä näin tuossa etuoikealla kajasti se vihreä taimikko, mikä tuossa kartallakin näkyy. Ja suurin piirtein jostain tästä mä menin, ja muistelin sitten siellä metsässä, että tässä oli joku peuranpolku, mitä olin raatojuoksussakin pystynyt hyödyntämään, ja yritin nyt sitä sitten löytää. Mutta se on jännä huomata, että vaikka luottaa siihen omaan muistikuvaan pimeässä metsässä, niin se ei välttämättä, tässä tuli tämmöistä pientä mutkittelua tässä omalla reitillä, että mä en ehkä pysynyt ihan siinä samassa väylässä, minkä sitten näin siellä
taas raatojuoksun aikana ja tein ehkä pikkasta tämmöistä kiemurtelua tässä kohtaa. Mä ajattelin, että mä yritän nyt löytää semmoisen ton mäkialueen reunan, jossa oli se joku iso kivi. Mä muistan, että mä näin sen siinä raatojuoksussa ja mä otin sen tämmöiseksi niin kuin henkiseksi tavoitteeksi, että mä sen löydän. Ja se pitäisi jäädä tuohon karttapalan vasemmalle puolelle näihin aikoihin. Sitä ei nyt tästä aleta nähdä, kun se jäi siihen. Mutta mä sain siitä tuntuma ja taisi olla tämä kohta, mistä mä menin silloin raatojuoksussakin. Ja muistan, että tuolta vasemmalta tuli silloin mäkeä alaspäin sitten näitä kavereita, jotka ohitti mut silloin. Ja tämä osoittautui ihan hyväksi reitiksi, niin yritin pitäytyä sillä reitillä sitten. Mutta en mä siinäkään ihan täysin pysynyt, että on se vaan vaikea ulkomuistista yrittää mennä. Kompassia kannattaa katsoa kyllä. Ja sitten kun aina tuossa katteli, huomasin, että nythän mä tässä teen pientä mutkaa, niin täytyy vähän korjata sitten. Täältä mä ajattelin, että kyllä mä täältä aika sujuvasti varmaan tuun tuohon rastille nyt löytämään. Viimeksi se tulin suoraan täältä rastille ja siellähän se lippu näkyykin jo sitten. Ja no siinä olikin Atte sitten. Mä olin saanut ne muutamat sekuntit kiinni, mitkä hän musta nyppäs eroa siinä tiellä sitten. Sitten onkin kiinnostava väli. On taas uusi rastipiste, en ole tuolla rastipisteellä käynyt raatojuoksussa. Nopeasti katsoin, että onko tässä jo syytä lähteä hakemaan reittiä tiekiertoa esimerkiksi oikealta. Hylkäsin sen aika nopeasti, siitä tulisi liikaa matkaa ja ei se niin kuin oikeastaan olennaisesti helpota tilannetta. Yksi vaihtoehto olisi mennä ihan viistään tuota rinnettä, ihan suoraan. Se olisi varmaan ollut aika hyvä valinta itse asiassa, mutta ja tarkoitin tuolla viistään rinnettä sitä, että ton tien jälkeen, kun rastiväliviiva leikkaa ton tien, niin jatkaisi aika lailla suoraan. Mä alussa päätin, että mä lähden tätä ihan rastiväliviivaa myöten. Tuossa oli tommonen pieni keltainen aukko, joka jäi ton karttapalan taakse. Niin menin sen yläreunaa tässä ja nyt sen jälkeen oli tämmönen pieni laakea avokallioalue, joka johtaa sitten tuota tietä kohti. Yritin tästä katsoa, että näenkö mä sitä tietä jo tuossa, että löytyisikö siihen joku hyvä peuranpolku. Ajauduin ehkä hieman tämmöiseen peitteisempään kohtaan. Pieni kiemurtelu tänne vasemmalle ja laskeuduin siihen tielle sitten. Ja tässä kohtaa mä tulin siihen tulokseen. Jälkiviisana mä olisin ehkä voinut mennä suorempaakin, mutta mä ajattelin, että mä otan ton polun tuosta alhaalta. Tulin tähän risteykseen ja sitten siitä vaan sitten viistään tätä rinnettä alaspäin, niin mä ajattelin, että toi saa semmoista niin kuin henkistä helpotusta taas tähän suunnistukseen, kun on joku polku, mitä seurailla. Tääkin oli aika mutainen tää polku, mutta se antoi niin kuin helppoutta siihen suunnistamiseen ja tämä oli vielä silleen hyvä, että kun tuo polku sitten tulee jonkinlaiseen kuviorajaan tuolla parin sadan metrin kuluttua, niin mä ajattelin, että se kuvioraja antaa mulle semmoisen hyvän ohjurin siitä rastia kohti sitten myöskin. Olisin tuolta, jos olisi tullut tuolta ihan rastiväliviivaa myöten rinteen suuntaisesti, niin sieltähän on sitten kanssa ihan kohtuullisia, olisi varmaan nähnyt jotain noita polunpätkiä, varsinkin ennen tota poikittaista polkua, mikä on tota suota ennen, vähän ennen rastiympyrää. Mutta en mä oikeastaan sitä harmitellut tuolla mietitessä, että mun mielestä oli hyvä valinta itselleni tähän tilanteeseen ja nyt sitten katsoin, että koska se polku alkaa kaartamaan tuonne ylöspäin, että mä tuun siihen kuviorajan reunalle ja tässä katselin, että vähän niin kuin peitteisen näköistä toi alkaa olemaan. Näin tuolta ja sitten tässä kohta tulee polku tuonne oikealle poikittain. Mä huomaan, että hetkinen, tässähän se joku polku meni tonne ylöspäin.
mä ajattelin, että oliko tämä nyt sitten toi, mikä oli kartallakin. Ja tässä tuli hieman tämmöistä mutkittelua. Mä tunnistin, että tämähän on se sama notkelo, mistä mä joskus raatujuoksussakin menin siinä alkupätkällä. Ja tein tämmöisen pienen mutkan tähän isomman metsän puolelle. Tässä oli hieman parempi kulkunen kohta. Ja tärkeintä tässä oli oikeastaan se, että säilytin sitä kompassisuuntaa. Se kuvioraja oli kuitenkin hieman epämääräinen, vaikka se antoi mulle semmoisen suursuunnan siinä, että mä pysyin niin kuin linjassa, mutta se katosikin sitten se kuvioraja aika nopeasti siinä. Ja nyt kun mä kapusin tähän ylös, niin tässä on tämä polku. Se oli semmoinen niin kuin hyvä varmistus sille, että tiesin, että nyt ollaan saavuttu siihen suoalueen reunalle. Ja rastihan on tuommoinen, että siinä ei nyt, mulla ei ollut mitään semmoista supervarmaa pistettä ennen sitä rastia, että minkä mä näkisin, että toi oja, mikä tässä kohta tulee, se oli niin kuin ilmeinen, mutta siitä ei voinut päätellä, että missä kohtaa mä tarkalleen ottaen oon siinä. Ja näin ollen mun oli pakko vaan luottaa siihen, että täältä kun mä hivuttaudun tota mäenrinnettä ylöspäin, täytyy vaan säilyttää se suunta riittävän hyvin, niin silloin ei ainakaan joudu kauas siitä rastipisteestä. Et kyllä mä uskoin, että täältä kun lähtee vaan nyt nousemaan, niin hyvin lähellä sitä rastia tästä tullaan ja sen jälkeen se pitäisi melkein pystyä poimimaan siitä, kun siihen tulee. Katsella, että onko se tuossa edessä nyt se rasti. No siellähän se onkin sitten, että sehän tuli juuri sopivasti vastaan. Sitten olikin vuorossa kymppirasti. Aika tuommoista niin kuin työlään näköistä täällä Sipoossa. Ja mun mielestä vähän niin kuin samanlaisia maastonosia löytyy jostain Sipoon korven alueelta. Esimerkiksi sieltä Helktresk ja Fisktresk kartoilta, mitkä on siellä Landpuun pohjoispuolella. Ja tässä on paljon samaa maastotyyppiä. Tässä nyt sitten katsoin, että toi rasti ei näyttänyt tutulta mulle raatojuoksussa. Ja hieman palastelin tätä väliä sillä tavalla, että mennään nyt puoliväliin saakka aika lailla suunnalla ja sen jälkeen kavutaan ton yhden mäkimuodon yli tosta. Ja sitten pitäisi olla jotain suota ja seuraava mäki, että tässä ei isompia kierroksia ollut tarkoitus tehdä. Täältä näin sitten pikkuhiljaa eteen, niin mä en tarkasti lukenut näitä kohteita tässä, koska se ei oikeastaan ollut niin välttämätöntä. Ja taas meillä reitit kohtas Aten kanssa. Tässä oli hieman hajontarasteja. Mulla oli toi oma ysirasti jo tuossa aikaa sitten ja mä luulen, että Atella se oma rasti oli tuossa vasta vähän matkan kuluttua sitten tuossa vasemmalla. Mutta täältä näin nyt sitten meidän tätä mäkialuetta ja mielessäni vähän muistelin sitä viime lauantain, että miten mä tästä kohtaa silloin juoksin. Silloin taisin juosta juuri melkein vasten tätä nykyistä suuntaa. Odottelin, että koska tämä mäki alkaa tästä laskemaan ja nyt näytti siltä, että alkaa pikkuhiljaa pudotusta tulemaan tässä rinteessä. Täältä näin sitten mennään alaspäin ja en tainnut osua ihan tuohon polulle, mikä tuossa kartallakin jollain tavalla oli, että tässä nyt taitaa mennä jotain uraa sitten. Oliko sitten joku vanha polku, mikä oli vähän vahventunut tai muuta, mutta sieltä tultiin ojan otkelmaan ojasta yli ja samalla rupesin vähän tähyilemään, että mitenkäs se mäki siellä edessäpäin näyttää olevan. Tuolla näkyy tuommoinen yksi valo. Siitä me saadaan vähän niin kuin hahmotusta siitä, että sinnehän se mäki taitaa pikkuhiljaa nousta.
ja itsekin katselin, että mistä kohtaa kannattaa alkaa kapuamaan ylöspäin. Tässä mun mielestä kävi ehkä silleen, että olisin voinut vähän loivemmin mennä tämän mäen yli, että jos mä olisin mennyt hieman enemmän tuolta viivan vasemmalta puolelta, niin olisi siinä ehkä yhden tai kaksi käyrää voinut välttää tuossa korkeuskäyrien osalta. Mutta tässä oli se hyvä puoli, että kun mä nousin tänne ylöspäin, tässä oli selvä kallioalue. Joissain videoissa aiemmin niin oli puhetta näistä kivistä, että tuleeko luettua kiviä. Niin nyt mä, tuossa on kivi tuossa oikealla nytten, niin sen kun mä siitä näin, niin mä pystyn varmaksi sanomaan, että mä oon tuossa kallioalueella ja toi kivi oli just tuossa, missä mä äsken menin. Se oli tämmöinen niin kuin pistemäinen kohde, jonka pystyi sitten havaitsemaan riittävällä varmuudella ja se antoi sitten jonkinlaisen selvyyden siitä, että missä kohtaa varmasti menee. Sitten tulinkin tähän suoalueelle ja kun katsotaan nyt tuota rastiväliä loppuun, eli tuo kymppirasti on tuommoisen avokalliokukkulan takana, jonkinlainen notkelma siellä. Tässä ei oikein ole mitään syytä erityisesti kierrellä tai kaarella sinne, että sinne vaan täytyy melkein kavuta tuo mäki ylös ja pujahtaa sitten sinne rastilipulle. Vähän matkaa menin tätä mäen rinnettä ja sitten lähdin kapuamaan. Katsoin katseella, että mistä löytyisi hyviä reittejä mennä ylöspäin. Ja näin sieltä sitten lähdin hivuttautumaan ylöspäin. Toi ei mun mielestä näkynyt toi harmaa avokallioalue kauhean hyvin tuossa. Tässä oli vähän tämmöistä peitteisempää puustoa ja mä ajattelin, että kohta sieltä varmaan tulee joku seinämä vastaan ja katseella sitä vähän niin kuin hain siellä. Ja sitten se lähtikin nousuun se viimeisin kukkulan reuna sieltä. Sieltä tuli muitakin suunnistajia. Nämä oli varmaan sitten hieman lyhyemmällä radalla olleita ja kaikki tulivat tähän samalle rastille sitten käymään. Siitä sitten vaan vähän lyhyempää väliä vaihteeksi lähdin sitten ihan vaan suunnalla etenemään. Ja toihan näytti siltä, että rasti olisi, tässä on ensin tämä rasti, tämä mäki, mistä mä lähden. Sitten tulee jonkinlainen notkelma tai tasannealue ja sitten se on tuommoisen mäkimuodon oikeassa reunassa. Toi rastipiste, terävä nenä. Tässä kun menen, niin tuolla näkyy äsken vilahti rasti oikealla. Mä rupesin katsoa, että hetkinen, että oliko tämä joku tuttu paikka. Ja toihan olikin se mun raatojuoksun kakkosrasti, jossa mä väärin päätellyt. Silloin mä muistan, että mä tulin tätä mäkeä ylös vähän tuolta, mistä toi toinen lamppu nyt menee, niin sieltä suunnalta ylöspäin. Ja tässä nyt sitten tulin tähän tasanteelle, jossa oli vähän tuota soistunuttakin kohtaa, ja katseella katsoin, että mistä kohtaa mun kannattaa mennä. Mä hieman kapusin tuossa ylöspäin. Mä en ole ihan varma, että tämä ei ollut mulle ihan super selkeä toi käyrämuoto, missä mä tällä hetkellä meen. Mä jotenkin ajattelin, että nyt täytyy vaan tätä mäkimuodon reunaa seurata ja sen pitäisi johtaa, mutta sitten sen pitäisi johtaa siihen nenälle. Ja tässä kohtaa mä katsoin, että onko mä nyt siinä nenällä jo. Mutta se ei näyttänyt siltä ja sitten kun vaan meni eteenpäin, niin lopulta tuli siihen. Että sehän oli hieman tuommoinen vaatimaton, kartallekin se on piirretty apukäyrämerkinnällä, eli tarkoittaa sitä, että se ei ehkä ihan sitä 5 metrin käyräväliä ole, että se voi olla vaikka vaan semmoinen ympäristöstä erottuva alue, mikä halutaan kuvata sillä apukäyrän muodolla.
Mutta sieltä saatiin se leima talteen ja nyt ei muuta kuin sitten kohti 12 rastia. Ei ole enää kuin sen jälkeen 2 rastia jäljellä, joista vaan toinen on kunnon suunnistusväli. Että kyllähän se niin on, että alkoi jo tässä vaiheessa tuntua siltä, että onneksi ei ole nyt tällä kertaa sitä 15 kilometrin rataa tässä maastossa. Tällä välillä tein sellaisen suunnitelman, että nyt pudotetaan tuohon ensimmäiseen notkelmaan. Ja tässä ei oikein ollut sellaisia kauhean selkeitä, siis aika vaikea väli lopulta. Mutta jos ajatellaan, että tuo rastipiste on sitten taas silleen helppo, että siellä on pieni suo tuommoisella mäkialueella. Ja siinä on jotain polkuja ja isoa kiveä ja muuta rastiympyrän lähellä. Niin ehkä tärkeintä on vaan se, että yrittäisi löytää semmoisen reitin, mikä johtaa sinne mahdollisimman sujuvasti. Ja nyt kun mä oon täällä notkelmassa, niin mun tavoitteena oli lähteä nousemaan viistään tota rinnettä ylös. Ja mä katseella hieman tähyilin tonne etuvasemmalle, että mistä sit kannattaisi mennä. Ja se oli jotenkin ihmeellisen avointa. Tai siis siinä oli jotain semmoista, mikä mä odotin ehkä mielikuvissani, että tää ei ole näin hyväkulkusta tai tämmöistä avointa metsikköä tässä. Ja en mä nyt tietysti valittanut sitä, että se oli noin hyväkulkusta siinä. Ja kompassista katsoin, että onko mun liikesuunta nyt ihan sopiva. Vaikutti siltä, että tästä oli ihan ok mennä. Mulla oli tuossa mäen alla, mä joudun säätämään tuota lamppua, kun mä en kyllä aio uudestaan juosta tälleen samalla tavalla, että mä laitan tuon lampun tuonne taakse, että se ei jotenkin pysynyt siinä päälailla toi mun otsapanta ja se aiheutti semmoista omaa ylimääräistä vaivaa ja kyllähän tässä nyt nähdään se, että kuvanlaatukaan ei ole kauhean hyvä. Tietysti on vähän vetistä sumuista säätä, joka tuo oman haasteensa tuohon. Mutta kyllä se, nyt mun täytyy katsoa, jos mä saan ne viriteltyä sitten ensi viikolle ihan erilaiseen kuntoon vielä. Tossa mä tein, ehkä huomas, pysähdyin ja halusin vähän tarkistaa, että siinä oli mun mielestä yllättävän korkeata korkeuseroa ja nythän mä putoon tästä hieman alaspäin, tuun tämmöiseen välinotkelmaan ja yritän vähän katsoa, että mistä olisi hyvä mikroreitin valinta mennä eteenpäin. Tämä ei ollut mikään superselkeä tämä alue mulle. Johtuu ehkä siitä, että jos mä tälle jälkikäteen analysoin vähän sitä omaa ajatteluani siinä, niin jos se ajattelu oli vähän sellaista, että no mä nyt en niin tarkasti katso näitä kohtia tässä, että mä yritän mennä suunnalla, koska kyllä mä sen rastin sieltä löydän, niin tietysti se johtaa siihen, että silloin tulee vaikeuksia löytää, missä kohtaa tarkalleen on, jos haluaa saada selvyyden siihen. Ja tuossa kohtaa mä nyt sitten menin ja se oli aika asiallinen reittinä. Tiesin ton jyrkänteen, missä mä äsken olin, ja nyt mä olin tuossa polulla. GPS-palluraan on ihan pikkasen perässä tällä hetkellä. Ja nyt mulla oli täysi varmuus, missä kohtaa mä oon. Tiedän, että mä oon siinä suolla. Ja nyt mä yritin vaan katsoa, että mistä kohtaa sitten nousen ylöspäin sitä pientä rastisuolta kohti. Tähylin hieman tuonne ylöspäin ja siellä oli myös joku toinen valo tuli vähän sieltä vasemmalta. Tuolla edessä mä näin sen kiven ja tiesin, että se kiven vasemmalla puolella pitäisi olla lippu ja siellähän se lippukin jo kajasti sitten. Näin tultiin sitten rastille ja sitten lähdetäänkin kohti 13 rastia ja lähdin tästä alkuun nyt sitten tätä, kun oltiin täällä rastimäellä, mistä äsken leimattiin, tai ei ollut leimasta, mutta käytiin lipulla, niin päätin, että menen täällä vähän kallioisemmalla, hyväkulkuisella alueella
ensinnäkin. Ja reitinvalintasuunnitelma tälle 13 rastille on se, että mä ajattelin, että mennään hieman rastivälin oikealta puolelta. Ja intuitio kertoi mulle sitä, että tuosta voisi mennä noiden soiden yli. Ja sitten sen soiden takana on tuommoinen jonkinlaista mäkimuotoa, niin ehkä sen mäkimuodon oikealta puolelta olisi hyvä yrittää hakeutua. Ja sitten taas rastinotto. Siinä ei oikein ole semmoisia muita juttuja kuin, että mennä vaan aika tarkasti suoraan tuon mäen yli. Sehän on itse asiassa tuttu rastipisteenä, vaikka mä en sitä nyt tässä tarkemmin ajatellut tässä kohtaa. Tässä nyt tuli vähän tähyltyä ja tultua tähän suon reunalle ja se tuntukin ihan hyvältä idealta mennä tähän suon vasemmalle reunalle. Tässä oli vähän tämmöistä jotain pientä kalliomuotoa tai reunaa. Siellä tosiaan edessä meni toinen suunnista ja se oli joku Essun paidassa oleva kaveri. Arvelin, että nyt on varmaan aika sama rasti, koska oli niin samaan suuntaan etenemässä siellä. Koko ajan näin tämän suoalueen tässä oikealla puolella. Nyt ollaan sen suon reunamilla tässä katseella hain, että koska tulee se isompi mäkimuoto sieltä vastaan. Ja nyt näytti siltä, että alkoi pikkasen nousee tämä mäen rinne. Ja tästä paljastukin, että on jotain tämmöistä peuran polkua tai muiden suunnistajien uria syntynyt tähän. Ja mä ajattelin, että tämä varmaan on ihan hyvä valinta pitäytyä tässä jonkinlaisella kulkuuralla ja tätä pitkin sitten pääsi juoksemaan ja katseella tuossa katselin vähän, että mistä kohtaa mun kannattaa mennä. Täältä näin sitten hivuttaudutaan sitä mäenrinnettä pikkuhiljaa. Ja tässä kävi niin, että siinäkin oli joku rasti sitten tässä ja tämä oli nähtävästi jonkinlainen hajontarasti myös tuossa ysirastien kohdalla, eli aika iso matkallinen ero sitten oli ollut näissä. Mut täältä näin nyt hivuttaudutaan sitä mäkialuetta ylöspäin, ja nyt näytti siltä, että maisema ei enää hirveästi ole sellainen, että se nousisi, eli ollaan aika lailla siinä lakikohdassa, ja sitten onkin tarkoitus lähteä kohta takaisin sinne alarinnettä kohti. Sama ojanotkela, missä jo äsken oli 90 välillä, niin nyt sitten mennään sitä 13 rastia kohti. Täältä sitten pikkuhiljaa tullaan sinne notkelmaa kohti ja muistan, että tähän kun mä tuun tuohon notkelmaan sitten, niin siinä oli yllättävän paljon kaatuneita puita. Ja jouduin tekemään semmoista pientä mikroreitin valintaa, että kun lähestyn sitä ojaa, niin sitten mä joudun tekemään, nyt tullaan siihen ojan lähelle, sitten mä teen tuommoisen pienen kaarroksen tuolta oikealta, koska kyllä se niin on, että tuommoisia kaatuneita puita, jos lähtee ylittämään suoraan, niin siinä on aina kaikenlaisia hidastustekijöitä ja sitten voi vielä vaikka loukata itseensä niissä, kun ne on aika liukkaita tuommoiset kaatuneet kuusenrungot, niin parempi tehdä vaan tuommoinen pieni hallittu kaaros. Mieluiten ehkä jo etukäteen katsoo sieltä kauempaa, että kannattaako hieman kaartaa niiden ohi. Täältä nyt sitten hivuttaudun ylöspäin ja tuli katseltua tarkasti, että onko tämä nyt semmoinen välimuoto tässä kohtaa, missä ollaan mäen rinteessä. Ja taisin nähdä tuossa ton kiven, mikä on suunnilleen tuon mun palluran kohdalla tällä hetkellä tai sen oikealla puolella. Sain siitä mielestäni selvyyden, että vielä vähän matkaa pitäisi hivuttautua ylöspäin, jonka jälkeen sitten mennään vaan kohti sitä rastipistettä. Täältä näin yritin vielä vähän tähyllä, että missä kohtaa tarkalleen ottaen ollaan ja kartalla sitten
tässä piti olla jonkinlainen satulakohta tässä kapeassa suonotkelmassa. Se on suunnilleen tässä, eli suonotkelma oli tuolla oikealla puolella ja vasemmalla puolella. Nyt oli aika hyvä varmuus siitä, että missä kohtaa ollaan. Ja Essun kaverikin oli ihan suoraan menossa samaan suuntaan, minne itsekin tässä suunnitelmana oli. Rastihan on semmoinen kivi siinä jonkinlaisella käyrämuodolla. Raatojuoksussakin tuli siinä silloin käytyä ja se oli siellä takapuolella vielä se raastilippu sitten. Sieltä sitten hivuttaudutaankin siihen raastipisteeseen ja otettiin siitä sitten leima noin. Tai ei siellä mitään leimausta ollut, oli vaan kosketus siihen, että sitten onkin enää viimeiselle rastille tämmöinen hieman työlämpi väli. Ja mä tein aika nopeasti sen päätöksen, että olin ihan poikki ja harjoituksen loppupuolella ei mitään semmoisia kovia tavoitteita ajallisesti puristaa viimeisiä energioita irti, että nyt mennään tuohon polulle ja tehdään toi hallittu kierto tuolta oikealta puolelta. Se oli suunnitelmana. Ja nyt jos me katsotaan vähän tarkemmin tuota rastiväliä vielä, että mitä muita vaihtoehtoja olisi voinut tarjota. Olisi ollut yksi vaihtoehto lähteä ihan suoraan tuolta 13 rastilta kuviorajaa pitkin, ihan rastivälin viivan suuntaisesti. Juosta vaan sitä kuviorajaa ylös ja törmätä puolivälissä rastiväliä tuohon polkuun ja sen jälkeen juosta polkua. Se olisi ollut kyllä varmaan ehkä järkivalinta. Kyllä mä sanoisin, että se olisi nopein valinta tässä tällä rastivälillä. Tämä, mitä mä nyt lähden tekemään, tämä oli tämmöinen minimoidaan korkeuseroa ja oikeastaan paljon helpommaksi se rastiväli ei voi tulla sitten suunnistuksellisesti kuin tämä polkureitti. On mahdollista, että olisi tehnyt jotain virhettä, jos ei olisi löytänyt tuota polun mutkaa tuossa heti rastilta lähdettäessä, olisi vaikka ajautunut sinne suolle, niin sitten olisi ehkä voinut miettiä, että olisiko leikannut siitä sitten tuolle valkoiselle mäkialueelle ja mennytkin suoraan siinä vaiheessa. Tämä oikea reitti kuitenkin lisää matkaa aika merkittävästi, kun vertaa tuohon suoraan reittiin. Eli kyllä mä suosittelisin ehkä kuitenkin sitä, että olisi hakeutunut tuolla suoralla reitillä tällä välillä. Mutta tämä oli tämmöinen hyvä loppuhölköttely itselle ja täältä nyt sitten enää ei ollut pitkä matka tuohon viimeiselle rastille ja sieltä taas nähdään. Atte tuli taas takaa sieltä, hölkötteli ohi, eli monta kertaa tultiin tai nähtiin tässä tämän harjoituksen aikana sitten. Märkää oli tossa ja märkyys aina kyllä kasvattaa semmoista tapaturmariskiäkin myös sitten, että täytyy toivoa, että kukaan ei pahemmin tuolla loukannut itseään, että se oli harmillinen juttu, kun tässä kohta, kun lähestyin noita rastia, niin mainitsinkin jo tuossa toi seurakaveri Ville Lampinen, niin hän oli tullut suoraan tuon välin tuolta ja ihmettelin, kun hän tuossa käveli, se oli kai lähtenyt samaan aikaan Aten kanssa tuolta tokavikalta ja oli Ville kompuroinut tuossa äsken. Kyselinkin vähän, että onko hän kunnossa sitten siinä, mutta kuulemma oli pysty siitä köpöttelemään sitten maalia kohti, että on noin tapaturma-alttius aina kasvaa tämmöisillä liukkailla keleillä ja hämmästyttää vähän sitä mitään tosi pahoja loukkaantumisia pääsee tapahtumaan kyllä suunnistuksessa, että ehkä silloin kuitenkin niin, että positiivinen vaikutus lajin harrastamisella on paljon suurempi kuin se riski, mitä kaikkea siinä voi sitten käydä. Toki niitä sitten sattuu, kun paljon harrastaa, mutta
ehkä se on tälleen, että jos ei aina ihan viimeisintä napsua purista siellä tälleen kuntoilun mielessä, niin onnistuu ehkä sitten välttämään ne kaikista pahimmat paikat ainakin. Mut tästä nyt tuli semmoinen, tämähän oli kuitenkin selvästi yli tunnin reissu itselle. Oliko se niin, että siitä oli joku tunti 9 suurin piirtein. Et kyllähän siinä kilometrivauhti oli, olisiko se jotain 8,5 minuutin kilsavauhtia, että aika verkkaista tahtia ja mitään ihmeellisiä pummejahan tässä nyt ei matkaan sattunut, että ehkä hieman semmoista terävämpää kartan lukua olisi voinut harrastaa muutamilla väleillä. Tuli ehkä mentyä pikkasen silleen juoksenteluksi tietyllä tavalla se, että silloin ei ollut aina se niin kuin ajatus siinä kauhean terävästi mukana. Mutta se oli ehkä se seuraus siitä, että ei ollut jotenkin jalat palautunut siitä viikonlopun rasituksista ja sitä kautta sitten, niin jos fyysinen puoli on huonossa jamassa, ettei oikein niin kuin jaksa puristaa, niin harvoin sitä silloin pystyy tekemään semmoista terävää ja hyvää suunnistussuoritustakaan. Et kyllä se niin on, että virkeänä kannattaisi yleensä pyrkiä olemaan tällaisessa harjoituksessa ja yleensäkin kisoissa, niin silloin on paljon paremmat mahdollisuudet saada itsestään irti se, mitä on mahdollista saada. Mutta ensi viikolla nyt sitten mä todella toivon, että mä saan paljon parempilaatuista kuvaa aikaan, niin katsotaan, miten homma sitten lopulta toteutuu.